Kari Jalan Rahvahalle Gentiatra Nore Taktiurat, Ezitiba Paju Tieser Music Programman, Michin Hivau Michiba Somala Ejiden Kolegu Edinke. Ut Concert Programmat Webcasta Internetas. Elokuun kuvauksista näkee lauluristeysohjelman ensimmäisen videoklipin kuvauksia. Kansallisen teatterin näyttelijät tulivat Petroskoin merkkipaikalle esittämään Karjalan pääkaupungille omistettua laulua. Kuvausten aikana he kokoontuivat eri teille, kaupunkiteille, metsänpoluille, maanteille ja tekevät videoita. Silloin he toivoivat, että tämä konserttiohjelma esitetään ensin lavalla ja vasta sitten videoversiona, mutta tietyistä syistä lauluristeyksen ensi ilta oli siirretty verkkoon. Harjoitukset alkoivat kesäkuussa kesäleirin aikana. Ohjelmaan osallistuu myös suomalaisia näyttelijöitä, jotka esittävät tunnettuja venäläisiä lauluja suomen kielellä. Lauluristeysohjelma sisältää tunnettuja karjalaisia, suomalaisia ja venäläisiä lauluja. Kyseessä on osa teatteriristeysprojekteja, jossa venäläiset näyttelijät laulavat suomeksi ja karjalaksi ja suomalaiset näyttelijät esittävät suomeksi Neuvostoliiton ajan biisejä, kuten Unohtumaton ilta eli Подмосковный вечер, Mistä tunnet sä ystävän eli Песня о друге, Miljoona ruusua ja muitakin lauluja. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna meren se selvittää. Kahden vuoden kestävän tiiviin kansainvälisen työn tuloksia voi arvioida nyt internetissä. Jokainen halukas voi nauttia ihanasta laulujen esityksestä ja kivoista kuvauksista vaikka maaten sohvalla ja laulujen näyttelijöiden kanssa kaikille tunnettuja biisejä suomeksi ja karjalaksi. Sinä Petroskoi, minä Petroskoi.